mutta se kaikilla on paras, jos taas tajutan sen naisin. Mulle Suomi hipit yhtä tyhjän kanssa, viipi muuten kun multa yhtä tyhmän kanssa. Oma hyvänen jävä, tiedän läppä kormii, kyllä kultaa sormi. Teillä on kohta horvi yllä, pidä meteli ja Kuttukou. Oi! Ai vittu! Ai saatana! Juoksee! Sattuko pahasti? Ei. Yritätkö vielä? Ai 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 ai.